Niin. Nyt pelataan Hypixin serverillä minipelejä. Pelataan vaikka ensimmäisenä varmuuttia, ei sitä jaksa. Vaikka Creeper Attack. Otetaan se. Se on. Ei, tää on jees. Tää on hyvä. Tää saa yrität, minä nähdä eteenpäin. Tässä siis tosiaan, jos joku ei tiedä mitä tässä pitää tehdä, niin tässä pitää... Tuolta tulee creepereitä ja tällaisia, ja ampua niitä. Mun mielestä, ja sitten ne ei saa päästä tähän keskelle. Niinkin. Kai. Varmaan niin se menee. Ja niin. 3, 2. 1, 2, 3. Tässä Eskossa lava. Meillä on tämmönen tästä voi ostaa sitten esim. Iron armoreita ja swordin vaikka. Noin. Noin, siitä meni se ja... Sitten missä on... Creeper? Niin kyllä... Tänne. Noin. Et saa valota minun bessiä. Kuole. Mä löin sitä yhdestä kultaa. Näistä... No ei, mä kyllä pysyn tässä ihan samassa. Sitten katsotaan seuraava. Siinä kuole creeperista. Tänne tosiaan tulee näitä zombejakin. Ja mistä tuo tulee? Näin tuli. Ei, tuolla on creeper. Tää nyt koske meidän veissiä. Noin. Ja sitten seuraava. Mistä tulee? Mennä tänne. Noin. Sitten hakaan sen hengellä. 2, 1. Joo. Nyt se kuolee. Yes. 207 jo. Kultaa. 100. Ei, nyt tuli Iron Golemi. Ei hullu. Tule tänne. Eiku ei siis elää tule tänne. Tappakaa se! Iron Golem. Se kuolee kohta. Tule tänne. Yes, se kuuli! Feel good. Ei, zombi. Kuole. Noin, kiitos. Kiitos. Tuolla on se heiskelee. Alas siellä. Noin. Et zombit saa tulla tänne. Tuolla on zombi Wigmani. Tuolla tulee zombi taas. Otetaan se. Au! Ei minua saa lyödä. Creeper. Noin, sitten tuo. Noin tuosta. Paljonko meillä on? 461. Saadaanko täältä mitään? 5 hours. Ei, se on 150 kertaa. Tässä.
Ei, ammutais tuo, ei, kun se joku ampui sen joo. Tos tuo skeleeku. Zombi! Alas tuosta. Sinä kuolet siitä. Noin, ja sinä zombi siitä, ettekä minua hullu. Noin, ei, täältä tulee creeper, tappakaa se. Good. Sitten mistä tulee seuraava? Mistä 50 koinsia? Sähkö. Mutta vedän tämä tästä. Noin, sitten tämä normi creeperi täältä. Ei, pääskö se siihen? Ei. Ei miten? Noin. Sitten seuraava. Tästä täältä. Mitäs tulee? Tuosta tulee 2. 1. Noin, se kuuli siihen. Tuo kuuli tuohon. Yes. Sitten taas lähtee. Ei Arko! Hei! Hullu. Hullu Arko. Elää nyt! Koske! Ei minun kimpussa! Hullu. Kuolin. Jos pangen yksi. No niin nyt. Hei Creeper, älä hullu tule koske tänne. Aisteri. Tuo zombi tuosta otetaanpas. Noin. Pistää 63. Tuo, onks tuo se sama aidankolo, mikä rioputella edelleen? Kuolepas siitä. Noin. Sitten sinä. Noin ja sinä. Mä menen ainakin katsomaan tätä. Aha, tätä ampua. Selvä homma. Noin. Kuule, ai, mikä? Au. Sattuu. Kaikki maailman koko maailma meidän kimpussa. Au. Ai. Au. Älä tule minun pois. No niin. Kuulin taas. Respawn 1, 2, 3. Nyt. Tuo zombi. Ei. Skelee alas. Nyt. Noin. Ei. Vieläkään. Se skeleen mä haluaisin sieltä. No niin. Apua. Noin. Ai, ne on kaikki tuo yhden kimpussa. Kuolkaa. Apua! No niin. Hyvä tuo nyt oli. Loppuuko se? Joo. Näin. Conscious. Mitäs nyt pelataan? Mitäs? Ei jaksa tuota Creeperia tekemään. Bounty Hunters. Mun game. No otetaan nyt toi Creeper Attack tuosta taas. Vähän kuitenkin hauskaa, niin miksei. 8 pelaajaa. Yes. Tän jälkeen vois lopetella tämän videon. Jos nää 2
tässä voi tehdä. Joo, ala joo. Ai, se alkaa. 3, 2, 1. Nyt! Noniin. Mennään tänne. Jousu käteen. Sitten hakataan. Näin, se oli siihen. 20 kultaa. Joo, yksi heti ostelemassa. Noin. Vetäläis myyjää. Melee power up. Explosion. Trader arms. Hell up. Joo, jos 320 kerättäis, niin saatais toi räjähdys juttu. Mikä onkaan. Mutta hei, se kukaan ottanut tätä. Älä nyt koske. Noin. Sinut. Hyppeli siitä alas. Joo, 112. Kyllä. Missä täällähän tämä on ihan entaa koska herran jumala nyt tappakaa se jo. Hullut. Noin, se meni siitä. Sitten. Seuraava. Nyt. Mistä. Joo. Se oli ainakin. Zombi. Noin, herran jumala. Mistä tulee seuraava? Täältä. Mä menen tänne. Äkkiä. Jos olisi silleen, että joka suunnalla on yksi. Noin, sit tuu äkkiä tuosta. Kataan matalaksi. Noin. Ei! Arankolum! Jos tuo creeper tuossa. Noin, se oli siihen. Riehuksen se Ironcolumissa luussa. Menee se. No Ironcolumit on kyllä semmosia jytkyjä, että kyllä sinun perään kun se lähtee, niin juokset vaan pois. Huppakaa se Ironcolum. Ja tapan sen. Yes! Sieltä. 300. Ostetaan tuolta ne. Tuo. Otan tuosta. Mikä ero tästä? Näin. Niin. Otat tietenkin enemmän damakea. En tiiä. Kai se tuo jouseen tähän. Mä tiedän. Ammutaan vaikka puuta tuosta. Niin se ehkä vähän enemmän tekee sitä damakea. En tiedä. Sitten. Tuosta matalaksi. Täältä tämä matalaksi. Tuohon meni se. Tuo zombi tuosta matalaksi. Niin. Sitten kelee. Opera. Noin. Sitten tänne ovi käteen. Sitten taas tää bobilla.
Kuolen nyt jo. No niin. Vihdoin. 622. Hei. Melkein saadaan ruuta armoista. Tää kohta jostakin hommata juttuja. No niin sitten. Tuo noin. Sitten ei taas joku Iron Golem. Älä tule minun kimppuun! Ala. Juokse. Läski tyyppi mies. Kautta joku ihminen. Näyttääks noi kolikot noin sitten? En mun mielestä. Se Iron Golem hyökkyttää. Irti siitä! Se oli hyvä poika. Anna sitä. Miten pitää heitä kerätä tuosta maasta kuinka? Tää yksin kokonaan tämä varmaan. Elää nyt hullu koske. Mä tuli puoli HP. Kun näitä tulee näitä ihme zombie bigmaneja. Okei. Kohta saadaan taas tommonen. Tulepas sinä, Mr. Bigman. Siitä en enää tulekaan. Hei! Mr. Creeper! Nokkaapä ihan hyvä, niin onko sitä perässä ja silleen. Sen tulee ylhäällä skelee! Tämä on skelejä ja huomaa, niin sitten on silleen Sitten pitää tukkaa mun alas. Siinä toiminnassa. No, mene nyt pois edestä, että minä saan sun skilin ammuttua, niin. Tästä tyijät. Taas tuolla sinut. Push pois sieltä. Minä oon. Tämänkö mä saan? Kuole. Kuule sinä. Pakase. Mulla ei mitään. 700. Vielä vähän sen, niin me saadaan armori. Sitä lakas. Ja nyt tapahtuu se. Petä! No niin. En saada koskaan näitä rautaarmeita. Jyys. Kuka voitti? Tuo. Jee. No joo. Mitä ja lopetan tämän videon tähän. Yhtään minkä videoni tästä tuli. En tiedä yhtään. Hei. Kiitos. En tiedä yhtään millainen video tästä tuli. Mutta ei päivä.